Joo, tässä on tosiaan pyörimässä tällainen video, jossa näkyy, kuinka asteroideja on löydetty vuosien saatossa. Tuolla alapulmassa näkyy vuosi ja löydettyjen asteroidien määrä. Tämä on näin yleinen johdatus ja kaikki pääsee siihen ideaan, että missä niitä asteroideja yleisesti pyörii. Eli tuossahan tosiaan Merkurius, Venus, Maa ja Mars ja Jupiter tuolla kauimmaisena. Ja mitä noin valtaiset pisteet, jotka vilkkuu tuolla, niin ne on niitä asteroideja, joita aina sitten löytyy. Se tosiaan kiertää maan mukana, eli maasta aina yöpuolella niitä sitten etsitään ja löydetään. Pomppaanko se video sitten loppuun? Ei tästä huomaa, että kun niitä aletaan on kasaamaan siellä välillä. Niin kyllähän niitä siellä aika paljon taitaa olla. Ja tosiaan tuossa punaisella värillä on merkitty maan lähiasteroidit. Hetkinen. Tunnetuimmista kraattereista on Söderbjörnin, noin
reilu 6 kilometriä, alkoi sieltä kraatteri, joka on itse asiassa jo paljon hyvin kuin tämä Chicxulubin kraatteri. Sitten Arizonassa noin 50 000 vuotta sitten maahan iskenyt meteoriitti, kraatteri, rautameteoriitti, joka teki noin alkoi sieltä kilometrin kokoisen kraatterin. Ja yksi lähiaikojen, viime aikojen tunnetuimmista isommista meteoreista on Tunguskan yllä 106 vuotta sitten sattunut räjähdys. Ja se oli tämmöinen 50 metrien kivimeteoriitti, joka hajosi ilmassa, joten sitä ei ehkä voisi siis meteoriittisia sanoa, jos se ei ole maahan sitä päässyt. Ja mikä näissä tosiaan näkyy, suunnilleen tämmöinen trendi, että mitä vanhempia ne on, niin sitä pienempiä ne törmäykset jossain määrin näyttää olevan. Ja miksi? No, tässä tämä kuvaaja näyttää, kuinka todennäköinen on tietyn suuruinen törmäys. Eli esimerkiksi Chelyabinsk, joka Chelyabinskin meteoriitti noin pari vuotta sitten Venäjällä, oli vähän samaa luokkaa kuin tämä Tunguska, eli se ei tehnyt näin isoa kraatteria. Se hajosi ilmassa, jotain meteoriittia löydettiin maasta, mutta ei siitä hirveästi vahinkoa kokonaisuudessaan ollut. Ja näitä Chelyabinskin ja Tunguskan kaltaisia tapahtuu ehkä noin kerran sadassa vuodessa. Niistäkään ei välttämättä kaikkia huomata, koska jos niistä suuri osa osuu vaikka meren päälle, niin eihän niitä siellä ketään havaitsemassa. Toisaalta Chelyabinskin räjähdykseni koko luokka oli sen verran iso, että se pystyttiin havaitsemaan jopa toisella puolella maapalloa välineille, jotka havaitsee ydinräjähdyksiä. Eli se paineaalto kyllä pääsi koko maapallon ympäri. Mutta nämä eivät kuitenkaan ihan hirveän riskialttiita. Maailmanlaajuisen katastrofin raja olisi suunnilleen 2 kilometrin kokoisten törmäjien kohdalla. Chicxulub tosiaan ylitti tämän rajan, mutta esimerkiksi Söderfjärden ei ihan vielä, vaikka aika moni kraatteri siitäkin tuli. Ja totta kai todella suurta paikallista tuhoa voi aiheuttaa myös mereen osuvat siis tsunamien muodossa. Ja NASAn asettama raja, jota suurempia asteroideja pyritään löytämään tarkkaille, on noin 140 metriä. Eli se menee suunnilleen näillä kohdin. Mutta siitä tosiaan vähän lisää myöhemmin. Ja vielä ihan sitten vertailun kanssa ydinräjähdykset on tosiaan tässä 0.0 yhden paikkeilla. Eli se Chelyabinsk-Tunguska oli monen ydinpommien tai tähän koko luokkaan verrattaviin räjähdyksiin. Mutta törmäysten todennäköisyyshän yleisesti vähenee ja myötä. Osa näistä kappaleista törmää aurinkoon, muihin planeettoihin, kuuhun. Osa sinkoutuu aurinkokunnassa, jos ne menee liian läheltä. Esimerkiksi Jupiteriin, niin Jupiterin voimat saattaa liikata niitä hyperveliradoilla sitten kokonaan pois aurinkokunnasta. Toisaalta tällaisten lähiohitusten takia päävyöhykkeen asteroideista myös tulee maan lähiasteroideja. Ja miten me voidaan todistaa, tietysti tämä maailmanlaajuisen katastrofin raja on nimenomaan asteroiditutkimus. Eli kun löydetään asteroidit, niin kun ne löytää meidät, niin ollaan aika hyvillä jalansijoilla. Ja tässä näkyy, kuinka ajan saatossa näitä maan lähiasteroideja on löydetty. Eli ensimmäiset asteroidit löydettiin. Sen voidaan todeta muuta. Toisin sanoen, tämä firma on keres.
Oui, kyllä, rauhansuute pääsi vuonna 1998 tämmöisten etsintäohjelmien myötä. 20 vuotta sitten muistatte mahdollisesti komeetan nimeltä Shoemaker Levy 9, joka törmäsi Jupiteriin. Ja se oli ehkä semmoinen yksi herätys siihen, että et hei, on pienkappaleita, jotka oikeasti törmäävät planeettoihin, että olisiko syytä alkaa tehdä jotain, niin kun se törmää maapalloon. Ja nämä punaiset on tosiaan niitä vaarallisimpia, ne on halki sieltä yli 1 kilometrin. Ja niiden kokonaismäärän arvella on olemaan silleen ehkä vähän vajaa 1000. Ja niiden löytämisestä alkaa olla kyllä aika hyvällä mallilla. Ja niistä on oikeasti löydetty jo suurin osa. Selkeästi suurin osa. Sitten taas, jos katsotaan kaikkia, niin eihän sieltä nyt ihan joka ikisessä kivenkorikkaa tarvitse löytääkään. Eli jos löydetään vaikka 95% kaikista yli 50 metristä, niin se on jo käytännössä varmaa, että sitten voidaan tietää, jos joku on oikeasti törmäyskurssilla. Tässä on vielä tarkemmin näistä etsintäohjelmista, eli mitkä on ollut niitä merkittävimpiä. Eli Linear oli ensimmäinen tämmöinen hyvin suuri etsintäohjelma. NEAT oli myös merkittävä. Nykypäivänä Catalina Sky Survey ja PanSTARRS on ehkä merkittävimmät. Ensimmäinen oikein ennustettu törmääjä oli 2008 TC3. Se oli tosi pieni, onneksi. Ja se löydettiin vain 21 tuntia ennen maahan iskeytymistä, kiitos Catalina Sky Survey. Mutta sillä saatiin tosiaan laskettu rata hyvin onnistuneesti ja tiedotettua, että laskeutuu keskelle Saharaa, että beduiineille kannattaa ottaa kypärät päähän, mutta muiden ei tarvitse olla hirveästi huolissaan. Lähinnä siitä oli ehkä ilo paikallisille yliopistoille, jotka pääsivät itsekin keräilemään meteoriitteja. Joten, miksi siis halutaan etsiä asteroideja? No, koska se on vaan paras puolustus, että pystytään ennustamaan mahdollinen törmäys ja niin ajoissa kuin mahdollista. Ja kun asteroideja etsitään, niille lasketaan jonkunlaiset arviot niiden radasta. Jos se leikkaa maan radan, niin paikka lasketaan ehkä noin sadaksi vuodeksi eteenpäin, aika usein pidemmällekin. Ja yksittäiset havainnot ei yleensä ole hirveän tarkkoja. Myös erilaiset havainnot, mistä puhun kyllä myöhemmin, niin auttaa. Eli ei tarvitse rajoittua pelkästään näkyville aallonpituuksille. Ja jos näyttää siltä, että se leikkaa maan radan ja tulee lähelle maata, niin kaikille asteroideille voidaan antaa tämmöinen Torinon skaalan arvo. Eli noin 99,99% asteroideista on täällä nollassa. Tässä menee siis törmäyksen todennäköisyyden mitta. Ja täällä on törmäyksen energia, mikä on teidän teillä. Ja tässä on asteroidin halkaisia. Niistä nähdään, että alle 20 metrin asteroideista jatkuvasti välittää. Tai jos niiden törmäystodennäköisyys on jotain miljoonasosia, niin se on aika paljon. Muutama kymmenen on päässyt tähän ykköseen asti. Ja joitain hyvin yksittäisiä maksimissaan neloseen. Käytännössä tämä nelosen asteroidi on nimeltään Apophis, joka laitettiin luokkaan 4 vuonna 2004, mutta toisaalta vuonna 2006 se tiputettiin takaisin tänne nollaan uusien havaintojen myötä. Muita lähiohjattajia seuraava 15 vuoden aikana on 1999 A10,
2001-2005. Ja tosiaan tämä popis, joka oikeasti tulee todella lähellä, jos verrataan sitä vaikka kuun etäisyyteen, niin tämä on noin 10 kuun etäisyydestä. Geostationaariset satelliitit on noin 36 000 kilometrissä, eli tämä tosissaan saattaa jo häiritä niitä satelliitteja. Apophis on siis 300-metrinen kiviasteroidi. Ja törmäyksestä ei tarvitse pelätä, mutta hyviä asteroidihavaintoja on kyllä luossa. Ja tosiaan ei riitä, että niitä löydetään, vaan niitä pitää seurata, koska asteroidien radat voi muuttua. Ne ei pysy sellaisenaan välttämättä vuosimiljoonien ajan. Saattaa ohittaa toisiaan, ohittaa sisäplaneettoja, joutua Jupiterin ja Saturnuksen vaikutuksen piiriin. Ja yksi näistä muuttavista ilmiöistä on Jarkovski-efekti, mikä on lämpöefekti. Eli kun aurinko lämmittää asteroidiin, joka pyörii, niin se kuu menee täältä, mutta sitten kun se pyörii, niin sitten se emittoi tätä lämpöä, siis lähettää tätä lämpösäteilyä epätasaisesti suhteessa sen omaan rataan, mikä tarkoittaa, että se saa hyvin hyvin pienen liikkeen pois tästä radan suunnasta, millä seurauksella se saattaa työntää tämän asteroidin jonkun suuren planeetan vaikutuksen piiriin esimerkiksi, joka taas saattaa sitten siirtää sen rataan vielä enemmän merkittävästi. Ja kuten sanoin, niin NASAn tavoite on löytää, mutta myös seurata kaikkia yli 140 metriä alkaisijaltaan olevia maan lähiasteroideja. No jos sellainen tuhoisa törmäys olisi nyt kuitenkin erittäin todennäköinen, mitä nyt ainakaan nykyisellään ei ole, niin tässä todella auttaa se, että mitä aiemmin tämä kappale on löydetty, koska sitä pienempi tönäys riittää muuttamaan sen rataa just sen verran, että se ohittaa meidät turvallisesti. Ja paras ratkaisu on esimerkiksi työntää sellainen miettämättömällä luotaimella, jossa on jonkunnäköiset tehokkaat ionimoottorit tai jotain. Mutta yksi jännä vaihtoehto voisi olla maalata tämä asteroidi puoliksi. Asteroidit on aika tummia, niin jos maalaa puolet asteroidit valoiseksi, niin sillä voidaan tehostaa tätä Jarkovski-efektiä niin, että se aurinkon lämpösäteilyn avulla saattaa muuttaa ratansa sen verran, että se menee sopivasti ohi. Mutta tosiaan tässäkin tapauksessa pitää olla löytynyt tämä asteroidi hyvin, hyvin ajoissa. Tästä on ihan havaintoja, siis Jarkovski-efektistä, että esimerkiksi 3 vuoden sisällä se voi siirtää asteroidin paikkaa esimerkiksi noin 15 kilometrillä, mikä ei tietenkään auta hirveästi, jos tiedetään, että asteroidi on täällä 1,5 vuoden päästä, vaikka kuinka yritetään maalata etenystä tai niin edelleen. Ja jos sitä ei ole löydetty ajoissa, niin mitäs silloin? Tarkkaa paikkaa maapallolla voi olla joskus vaikea ennustaa. Tulee kaiken maailman diplomaattisia kysymyksiä. Kuka auttaa ketä? Ja tietysti massoille tiedottaminen aina vähän hankala asia, että kerrotaanko, että kohta kaikki kuolee vai ollaanko mieluummin vaan kissun. Ja jos jukka paikka tulee, niin onko ydinpommi hyvä ratkaisu? Koska silloin tämä törmääjä on tunnettava todella todella hyvin. Ja tämä pommi tehoaa vaan johonkin ehkä tietyn tyyppisiin asteroideihin. Jos se on silloin haurat rakenne, niin yllättäen just silloin tämä räjähdysenergian teho voi heiketä aika paljonkin, koska semmoiset ilmataskut siellä asteroidin sisällä tavallaan pehmentää sitä tai joustaa sen verran, että se kokonaisenergia ei välttämättä tuhoa sitä asteroidia.
pomminkin tarkoitus voi olla ihan vaan työntää sitä asteroidia, tuupata sitä oikeasti kunnolla sivuun. Mutta toisaalta jos se ei onnistu, niin sitten meillä on radioaktiivinen asteroidi lähestymässä, mikä ei myöskään ole hirveän hyvä asia. Ja räjähdysenergiaan toki vaikuttaa myös materiaali, onko se kovaa metallia vai hauraampaa kiveä, massa, koko tai muoto, ja myös pyörimisnopeus tai suunta. Kun kuvitellaan, että laitetaan pommi tuohon, ja sitten ei tiedetä, miten se pyörii, ja sitten se räjähtää tässä kohtaa, niin se toimii kuin rakettimoottoria lähettää sen asteroidin vaan kovemmalla vauhdilla imuuta radioaktiivisen. Joten miksi siis tutkia asteroideja? Tämä riippuu myös vähän siitä, että keneltä kysytään. Jos kysytään joltain diplomaatilta, poliitikolta, niin voidaan sanoa, että tämä on välttämätöntä törmäyksen torjumiseksi. Jos kysytään joltain rahoitustaholta, niin sanotaan yleensä nämä molemmat. Jos kysytään muita tutkijoita, niin heille on useimmiten tärkeämpää antaa vastauksia kysymyksiin, kuten aurinkunnan synty ja kehitys, mahdollisesti elämän alkumaapallolta, jonka epäillään mahdollisesti ainakin osittain tulleen asteroidien ja komeettojen mukana. Ja tieteellisissä syissä nyt yleensä on vain halu tietää, ihan vaan puhdas halu. Joku bisnesmies tai yritysjohtaja voi kiinnostaa tämmöiset taloudelliset syyt. Eli metalliasteroidithan on täynnä hyvin hyvin arvokkaita malmeja. Ja ne voi olla niinkin arvokkaita, että päämalmien arvo ylittää jopa sen noutooperaation hinnan. Tämmöisiä noutooperaatioita suunnitellaan jo ihan tieteellisiin syihin. Joten ne ei välttämättä ole edes ihan skifiä. Dilbertista oli aika hyvin sanottu tämä jossain kohtaa. Eli ei se massakaan aina ihan niin hirveän helppoa. No jos halutaan lähteä vierailemaan asteroilla ja kometoilla, niin sehän nyt on tietysti paras tapa saada niistä tietoa. Tämmöisiä missioita on olleet muun muassa Galileo, joka kävi Gasprolla ja Idalla ja Dactylillä. Ida ja Dactyl on siis tälleen pariskunta. Dactyl on Idan kuu. Hayabusa pääsi ihan laskeutumaan Itokavalle asti, kun taas Galileo kävi vaan täällä ympärillä. Nea kävi Matildella ja Eroksella. Eli tässä on Matilde. Ja Eros on tuolla. Tässä on tosiaan mittakaavaa. Ja nämä on kaikki laitettu samaan mittakaavaan, niin tässä voi samalla nähdä myös vähän minkä näköisiä ja muotoisia ja kokoisia erilaisia asteroideja. Ja tosiaan itse asiassa Tempel 1 ja Valo 2 komentoja, mistä itse asiassa nähdään, että ne ei ole ihan hirveän erinäköisiä kuin asteroideja. Ja niiden raja alkaa myös vähän hämärtyä, että on löydetty niin sanottuja aktiivisia asteroideja, jotka muistuttaa vähän komentoja. Ja sitten taas sellaiset kuolleet komentoytimet taas muistuttaa hyvin paljon asteroideja. Mutta jo Deep Impact kävi Tempel 1:llä. Rosetta kävi Marsissa, Steinsissa. Ja komentta Churyumin on kerrosmenkolla. Ja MRO eli Mars Reconnaissance Orbiter kävi Phobosissa ja Deimosissa, jotka on siis Marsin kuut. Ja Eroksesta ja Itokavalta, samoin kuin itse asiassa Deep Impactilta, saatiin jonkinlaisia kivinäytteitäkin, mitkä on tietysti parempi kuin meteoriitit, jotka kärsii vähän, kun ne tulee tuosta ilmakehän läpi. Ja tosiaan massan ja tilavuuden avulla, mitkä saadaan
sattuu hyvin helposti vain vierailemalla näillä asteroideilla, niin saadaan vihjeet siitä sisäisistä rakenteista, minkä mainitsin ihan tärkeäksi asiaksi, kun mietitään, että kannattaa laittaa ydinpommia asteroidin kylkeen. Eli jos sillä on pieni tiheys, se tarkoittaa, että on myös suori huokoisuus ja alas rakennetta. Mutta ne on kovin kalliita noi asteroideilla ja komeetoilla käymiset, joten me halutaan jotenkin tietoa näistä miljoonien kilometrien päästä olevista kivistä jotenkin muuten. No mikäs olisi siihen hyvä tapa? Oikeastaan ainoa tapa lähes. On valo. Ja valon avulla voidaan saada hyvinkin paljon selville ihan vain tutkimalla sen valon piirteitä. On fotometriaa, spektrometriaa ja polarimetriaa. Ja nämä on kolme tieteen valomiekkaa, joilla voidaan sitten taistella asteroideja vastaan. Eli mitä se valo nyt sitten on? Se on fotoneja ja aaltoliikettä. Valolla on aina kirkkaus ja nopisana intensiteetti. Sillä on aallonpituus, taajuus, mitkä on käytännössä samat asiat. Ja nämä eri aallonpituudet näkyy esimerkiksi erilaisina väreinä. Eli valkoinen valo sisältää kaikenlaisia aallonpituuksia, jotka voidaan erottaa laittamaan esimerkiksi valo kulkemaan prisman läpi. Jolloin koska eri aallonpituudet taittuu vähän eri lailla tässä materiaalissa. Eli siniset aallonpituudet taittuu vähän enemmän ja vähän lyhyempiä. Ja punaiset eli vähän pidemmän, mutta aallonpituudet taittuu vähän vähemmän. Niin sitten ne jakautuu näin kauniisti valospektriksi. Ja sitten valolla on myös polarisaatio, mikä tarkoittaa sitä, että missä suunnassa tämä valo värähtelee. Eli nämä valonsäteet voi värähdellä tällä tasossa, jolla se sanotaan lineaarisesti polarisoituneeksi, tai ne voi pyöriä tällä spiraalisesti, jolloin ne on ympyräpolarisoituneita. Jos ne on jotain tästä väliltä, niin ne on elliptisesti polarisoituneita, tai kuten esimerkiksi aurinkovalo, joka voi värähdellä vähän missä suunnassa tahansa, niin se on polarisoitumatonta. Eli polarisaatio on tarkoittaa, mihin suuntaan ne kaikki kyseessä valossa olevat aallot on orientoituneet. Ja tässä nyt näkyy, miten saadaan erilaisilla aallonpituuksilla tai erilaisilla taajuuksilla erilaista kuvaa samasta asiasta. Eli tässä kohtaa on linnunrata. Tässä on optiset aallonpituudet. Tämä näyttää myös itse asiassa sen, että rajoittunut meidän oma näkö on. Tuolla näkyy aallonpituus, eli jos se on vähän pienempi aallonpituus tai suurempi taajuus, niin puhutaan gammasäteistä. Vähän pidemmällä aallonpituudella tai pienemmällä taajuudella, niin röntgen. Sitten tässä välissä olisi UV, eli ultravioletti. Sitten on tosiaan optiset, visuaaliset, eli ne mitä meidän maskumme näkee. Sitten on infrapunaa ja sen jälkeen on radio- ja mikroaaltosäteilyä, mitkä on jo siis ihan senttimetriskaalan aaltoja, kun esimerkiksi optisessa aallonpituudessa, tai siis optiset aallonpituudet on pienempiä kuin yksi mikrometri, joka on siis millin tuhannesosa. Eli mitä sitä meidän kolme valomiekkaa olikaan? Eli meillä on fotometria, mistä nyt valokäyrät on aika tyypillinen esimerkki. Eli kun asteroidi pyörii, tässä on esimerkiksi asteroidi Kleopatran valokäyrä. Se on tämmöinen hassu luun mallinen. Eli silloin kun se on tällä aika poikittain niitä kohti, niin näkyy vähän kirkkaampi profiili tuolta ja sitten kun se on meitä vastaan pitkittäin, kuten lentää pointteri teitä kohti, niin silloin ollaan täällä minimissä. Ja tämmöisistä käyristä saadaan sitten irrotettua muotoja, ei ihan näin.
tutkimuksellista tutkimusdatasta. Siitä puhun nyt myöhemmin. Ja samoin myös koko ja erityisesti pyörimysnopeudet on ne, mitä näistä saadaan hyvin tarkasti. Ja asteroidin pinnan kirkkaus riippuu sen koostumuksesta ja myös pinnanrakenteesta. Esimerkiksi hiiliasteroidit on hyvinkin tummia ja metalliset kirkkaampia. Eli voidaan tarkastella ihan vaan näiden asteroidien kirkkauksia ja siitäkin voidaan sanoa jo asioita, että mistä ne on koostuneet tai minkälaista pintaa sieltä voisi olla. Ja asteroidin pyöriminen antaa myös viitteitä sisäisistä rakenteista. Eli tässä kuvassa on täällä x-aksilla halkaisija ja täällä meidän pyörähdysaika kautta pyörimistaajuus. Ja mitä tästä kuvasta voidaan saada selville, on se, että tässä menee aika tiukka raja, mikä tarkoittaa, että suuret asteroidit ei oikeastaan koskaan pyöri nopeammin kuin 10 kertaa päivässä. Ja miksi? Koska ne on vähän niin kuin säkkiperunoita. Tai vähän niin kuin fysiikan opiskelija, joka menee keskiyöllä leikkipuistoon ja menee karuselliin ja ottaa tosi kovat vauhdit. Ja jos keskipahoisvoima voittaa tämän fysiikan opiskelijan kiinnipitovoiman, niin siinä sitten lennetään karusellista. Ja samoin käy noille asteroideille, eli vaan tämmöiset yksittäiset kiinteät perunamaiset asteroidit voi pyöriä hyvinkin nopeasti, mutta taas jos nämä isommat yrittää samaa, niin ne hajoaa, koska ne on rakenteeltaan kuin pussiperunoita. Eli ne on vain löyhästi painovoimaan toisistaan kiinni pitäminen. Sitten spektrometria, eli kaikilla eri aineilla ja materiaaleilla on tosiaan erilainen spektri. Nähdään sen mukaan, miten ne heijastaa eri aallonpitoksia. Eli tässä on laitettu valonspektri. Ja tässä koko skaalalla on tosiaan tämä pieni pätkä on näkyvää valoa ja tämä loppupätkä infrapunaa. Mutta tämän näkyvän valon avulla voidaan nähdä, että koska sillä on tällainen piikki just tässä vihreän kohdalla, niin me nähdään, että tämä kyseinen kivi vihreänä. Vastaavasti, jos me nähtäisiin punainen kivi, niin sen spektri, tämä korkea piikki, olisi siirtynyt vähän tänne suurempia aallonpituuksia kohti. Ja tästä voidaan sitten sanoa, että koska esimerkiksi oliviinilla on tämmöinen spektri, niin jos asteroideille voidaan mitata vähän samankaltaisia spektrejä, joissa on tämmöinen piikki tässä, sitten tiputus ja sitten vastaavalla alueella taas nousu tänne, niin se tarkoittaa, että tämmöisissä kivisissä asteroideissa on mahdollisesti oliviinia. Nämä S-tyypin asteroidit on niin sanottuja silikaattisia, eli kivisiä asteroideja. Ja ne materiaalit on tosiaan oliviiniin, ykrokseeniin. Sitten on hiiliasteroideja, jotka on hyvin vanhoja, aika haparoita. Ja sitten on tämmöisiä kovia metallisia asteroideja. Ja nämä madot näyttää, minkälaisia eri spektrejä niillä on. Ja ne on nimetty erilaisen kirjaimin, jotta kaikki tutkijat voi sitten helposti tietää, että jos siellä on kirjain X, niin se tarkoittaa, että kyseessä on metallinen asteroidi. Sitten on vielä polarimetria, joka tutkii sanottu, että miten valon värähtely tai orientaatio, eli polarisaatio, muuttuu, kun se osuu esimerkiksi asteroidiin. Tässä on nyt esimerkkinä vedenpinta. Eli jos auringonvalo osuu vedenpintaan, se polarisoituu niin, että ne vaan aallot värähtelee tämän vedenpinnan suuntaisesti. Jolloin, jos kuvataan tämä sama kuva tämmöisen polarisaattorin läpi, niin se suodattaa pois nämä vedenpinnan suuntaisesti värähtelevät aallot.
Toisaalta voidaan käyttää myös polarisoitua valoa, mitä tekee planetaariumin tutka. Tässä on käytännössä Aarisivun observatorio, joka on ainoa toinen maailman kahdesta observatoriosta, jotka tekee planetaarista tutkimusta. Ja miten nämä oikeastaan eroavat kaikista muista observatorioista on se, että he lähettävät signaalin itse, eivätkä tarkkaile auringosta tulevaa ja asteroideista heijastunutta valoa. Ja sen takia tätä ei voi käyttää asteroidin etsimiseen, koska se teki vähän liikaa polttoainetta, mutta se on kuitenkin erittäin tehokas tekniikka asteroidin vierseurantaan. Eli sillä voidaan saada hyvin tarkka ratamääritys. Se on erityisen tehokas näkemään asteroidin suunta, jos ne on tullut suoraan kohta tai poispäin. Ne bongaa kuuta aika helposti. Erityisen tehokas metalliasteroideille. Ja tosiaan tämä on polarimetria, eli ne lähettää ympyräpolarisoituneena signaalin, joka on koodattu, ja ne tietää tosi hyvin, minkälainen se lähetetty signaali on, joten kun ne vastaanottaa siitä asteroidista heijastuneen kaiun, ne sitten voidaan selvittää asioita siitä asteroidista sen mukaan, miten se kaiku on muuttunut siinä matkan varrella. Ja totta kai myös Suomessa tehdään asteroiditutkimusta, muun muassa Helsingin yliopistossa. Pitää nyt vähän mainosta omaa tutkimusryhmää, sanoi professori. Ja tosiaan tehdään, käytetään näitä kaikkia kolmea tieteen palomiekkaa. Pääosin valonsirontaa. Ja totta kai sitten tehdään myös kaikilla aallonpituuksilla. Lisäksi on meteoriittinen spektrometriaa, mutta myös ratamääritystä sekä asteroideille että avaruusromulle, mikä on siis ihan kasvava ongelma. Tuottaa myös kylänettejä tähdenlentoja. Ja lisäksi tehdään muotomallinnosta, valokäyristä ja tutkaratasta. Ja sitten ihan lyhyesti, mitä muita asiaan liittyviä esitelmiä on tulossa. Eli pari viikon päästä Lauri Pesonen kertoo vähän tarkemmin termoistraattereista. Ja siitä pari viikon päästä Mikael Granvig kertoo tarkemmin Chelyabinskin meteorista, johon en nyt sen takia en mennyt tässä esitelmässä sen enempää. Ja jos on jotain kysymyksiä, niin vastaan oikein mielelläni.